Kuortanen Olympic Training Center isänöi tammikuun lopussa 12 maan huippuurheilujohtajien seminaaria, jossa käytiin läpi Rion olympiamenestykseen tehdyt satsaukset ja niistä saatu oppi. Paikalla olleet maat voittivat Rion kesäkisoissa 275 mitalia, joten Suomen olympiakomitea sai tietoa todellisilta menestyjämailta. Mika Kojonkoski olikin innoissaan seminaarista. Tärkeä verkosto yrittää sparata niin omia ajatuksia ja löytää uusia ajatuksia. Että, että kansainvälisessä huippuudellossa kilpailee urheilijat sit loppupelissä, mutta sitten myöskin järjestelmät kilpailee, mitä voidaan tehdä paremmin, miten organisoitua paremmin, miten rahoittaa urheilua paremmin, minkälaisia toimintatapoja, filosofiaa ja niin edelleen luodaan, minkälaisia rakenteita nyt viimeiseksi, viimeiseksi Japanin esimerkki siitä, että minkälainen niin kuin taustaorganisaatio Riossa heillä oli, jotta urheilijat voisi joka hetki maksimaalisesti ja pystyisivät valmistautumaan. Ja tietysti täällä on isoja ja pieniä asioita, mutta että, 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 kyllä tämä herättää ajatuksia ja name of the game, eli oman ideahan se, että aina voi tehdä paremmin. Hyvin avoimesti kerrotaan niistä oman maan ja, ja järjestelmä ja ihan käytännön niin toiminnan sekä onnistumisista että, että kehittämiskohteista. Ja, ja, ja siitä syntyy kyllä paljon, paljon semmoista tärkeää ajattelua ja in, innovatiivista niin pohdintaa myös, myös tänne meidän Suomen jatkokuvioihin. Seminaarin yksi selkeä sanoma oli se, että kaikissa huippumaissa valmennus on keskitetty keskuksiin, joissa huippuurheilijat harjoittelevat. Leena Paavolainen toivoo saman trendin leviävän myös Suomessa. Meillähän on jo Suomessakin erittäin hyviä toimintamalleja ja, ja kyllä tämä on se suuntaus ehdottomasti, että, että meidän pitää sillä tavalla keskittää, se, se on myös resurssikysymys, että miten saadaan paras mahdollinen asiantuntemus, valmennus ja olosuhteet meidän kärkiurheilijoiden tueksi. Ja, ja, ja se on ainoa tapa, että me tietyllä tavalla niin keskitetään myös näitä ratkaisuja. Kuortane sai seminaarin osallistujilta kiitosta loistavista fasiliteeteistä. Rehtori Tapio Korjus oli tyytyväinen siitä, että seminaari järjestettiin Suomessa ja Kuortaneella. Sopii erittäin hyvin tietysti meidän strategiaan. Me haluamme olla kansainvälisen luokan, huippuluokan olympiavalmennuskeskus ja luoda suhteita eri maihin, luoda suhteita eri maiden olympiakomiteoihin, maajoukkueisiin ja yksittäisiin huippurheilijoiden heidän valmentajinsa eri tavoilla ja tämä tapa on varmaan yksi niistä tehokkaimmista.